Minkäs täältä oikein löytyy? Ei ainakaan mikään perinteinen perämoottori. Tämä täytyy selvittää tarkemmin. Mikäs ihme tämä oikein? Tämä on kevyt perhekäyttöön soveltuva ilmatyynyalus. Venemessujen ainoa kulkuneuvo, joka on ympärivuotiseen käyttöön kelpaava. On niin ihmeellisen näköinen vehje, että pakko kuulla lisää. Ei kuunnella, katsellaan. Mulla on videota eri vuodenajoista näiden laitteiden kulusta. Se on nelitahtisesta perhekäyttöön soveltuvasta pienestä ilmatyynyaluksesta. Kantavuutta 2-3 henkeä tällä kyseisellä laitteella, eli se on 2 aikuista 1 lapsi, kulkee siellä turvallisesti ympäri vuoden ja varsinkin kelirikkoaikaa. Tämä on 30-luvulla Toivo J. Kaarion patentoima Suomessa perusperiaatteeltaan, ettei tämä nyt kauhean uusi ole, mutta se on kadonnut maailmalle ja Suomessa näitä on jonkin verran saariston asukkaalle, mutta en ymmärrä miksei ole enempää, koska tämä on paras henkivakuutus. Miten on, jos esimerkiksi tuo moottori tai tuo ropeli sammuu, niin uppoaako se? Hyvä kysymys, tai siis aika yleinen kysymys. Ei se uppo, nämä on kelluvia laitteita, eli tällähän voidaan, jos kesällä, niin tällä voidaan lentää kalaan, sammuttaa moottori, onkia 2 tuntia, sitten kun ollaan saatu kalat, niin käynnistää ja lentää mökille savustamaan ne. Eli tämä on täysin bene, kelluva laite. Eli monenlaiseen käyttöön sinä suositat tätä esimerkiksi ihan normaalille kotitalouksille ja normaalille veneilijöille? No, en mä nyt heille sitä suosittele, että kyllä tämä ei tämä venettä korvaa, mutta moottorikel kantaa korvaa esimerkiksi talviolosuhteissa järvien, merien, jokien jäillä liikuttaessa. Tällä pysyy hengissä, tämä ei mene läpi jäästä, vaikka jäävahvuus olisi 2 milliä, niin tämä ei mene läpi siitä. Tämä on mitattu, että kun täällä ajetaan matkanopeudella 25 metrin päästä, niin se ääni on 75 desibeliä, eli vastaa tehtaan kuvailun mukaan vastaa ohjaajavan rekan ääntä. Tietysti siinä äänessähän istutaan koko aika, että kyllä siinä kuulosuojaimet on syytä olla, mutta ennemminkin sanoisin, että tässä ei naapurisopu mene. Tämä ei pidä pahaa ääntä, kun tämä nelitahtinen moottori ei vingu eikä kierrä kovaa. Eli siinä on lähinnä tuo lapojen ilman hakkaamisen ääni, mikä siinä kuuluu. No, minkälaisiin nopeuksiin täällä päästään? No, sanotaan näitä liian lujaa, kun ollaan jäällä. Että tämä on ihan niin holtiton laite, jossa mennään täysiä, koska tällähän ei pidä ajaa täysiä koskaan. Että pitää aina olla reserviä siinä kaasussa, koska ei ole jarruja. Jarruttaminen tapahtuu sillä tavalla, että lisätään kaasua. No minkälaisen voisit ajatella sitten, että sanoit, että ei se venettä korvaa, niin mikä voisi olla sellainen houkutin, minkä takia tällainen kannattaisi sitten hankkia? Sulla on mökki saaressa, sä asut saaressa, harrastat pilkkimistä, sulla on joku tarve liikkua heikoilla jäillä tai yleensä niin kuin ympäri vuoden saaristossa. No sitten käyttöä ilmeisesti jo vanhankin perun mukaisesti niin on monenlaista, eli missä muualla voistaisin sitten törmätä tai hommata tällaiset hankinnot? No ammattikäyttäjät, rakentajat, energiayhtiöt. Tässä on joka vuosi on aina jotain Tapanin päivän myrskyjä, mitkä katkoo saaristosta puita ja sähkölinjoja. Siellä ollaan monta päivääkin ilman sähköjä sitten. Niin semmoiseen, jos on heikot jäät, niin tämmöinen ilmatyynyalus on ainoa laite, millä päästään esimerkiksi korjaamaan katkeneet sähkölinjat. Tai helikopterilla, mutta tämä on karvan verran halvempi lentotunti. No mitenkä sanoit, että ei venettä korvaa, eikä moottorikelkkaa korvaa, mutta moottorikelkällä ajetaan talvella, veneellä ajetaan kesällä. Onko tämä laite ihan ympärivuotinen? On. Moottorikelkassa on se hyvä puoli, että sillä pystytään vetämään tukkeja mettästä tai muuta tekemään tämmöistä työkäyttöä, mitä ei ilmatyynnauksella pystytä tekemään. Mutta ilmatyynnauksella pystytään menemään tosiaan niin siinä ensimmäisen yön jäänkin ylitse niin, että se jää ei hajoa. Moottorikelkalla ei mennä edes niin viikon jäljellekään välttämättä kastamatta itseään ja kelkkaansa. Ja sitten taas vene on vene. Kuitenkin se on huonoissa keleissä 12 metriä tuulta, pusterilla voidaan mennä ihan hyvin, ei tällaisella lähdetä muuta kuin urheilemaan sit sinne. Eli tämä on kesällä kyllä sitten enempi hauska peli kuin hyötykäyttölaite. Talvella tämä on puhtaasti hyötykäyttölaite. Nelitahtisuus tuo mukanaan käyttövarmuuden, se tuo siihen hiljaisuuden, moottorin ääni ei kuulu, koska on matala kierroksinen 3800 kierrosta minuutissa kertaa moottori. Ja sitten se on edullinen käyttää. Tuntikulutus tämmöisellä on siinä 6-8 litraa tunnissa kulutus, eli se on todella pieni verrattuna semmoisiin vanhempiin kakstahtisiin, missä vielä pitää lotrailla kakstahtiöljyjen kanssa ja muuta. Eli tämmöisen käyttötunti saattaa olla
1/3 kustannuksia siitä polttoainekustannuksista vanhaan kaksitahtiseen verrattuna. Meillä on tulossa nyt pykälää isompi eli 0,5 metriä pidempi, 30 senttiä leveämpi alus, joka on sitten tarkoitettu 3-4 henkeen olevaksi. Ja se on siinä mielessä mielenkiintoinen laite, että se sopii pienille pelastuslaitoksille pelastuskäyttöön. Koska oikeastihan pitäisi, jokaisessa saaristokunnassa pitäisi olla ilmatyynyalus talven varalle pelastuskäyttöön. Ja tämän vuoden kevään tilastojen mukaan heikkoihin jäihin hukkui 9 ihmistä. En tiedä, kuinka moni niistä olisi pystynyt pelastamaan itsensä kulkemalla ilmatyynyaluksella tai jos ilmatyynyalus olisi ollut käytössä. Paras puoli on se, että ei tarvitse välittää alustasta, millä liikkuu. Eli nyt meillä on avovesi, mennään 2 kuukautta eteenpäin, meillä on vesi jäässä, 0,5 kilometrin päässä on edelleen avovettä. Siitä voidaan jatkaa matkaa avoveden tultua yhtä lailla ja ollaan mökillä kuivin jaloin turvallisesti. Ja samalla lailla kuin nyt lähdettäisiin veneellä menemään. Jos haluat liikkua turvallisesti saaristossa, järvillä, merillä, joissa ympäri vuoden, niin silloin tämä on sun laitteessa.